väsyneen miehen paasaus. Kello on vähän paljon 11. Määräsin tuossa 10:ltä, tosin 10:ltä. Eli niillä en saanut unta, ylläri, en saanut unta. Ja 4:ltä katsoin viimeisen kerran puhelinta. Tai silleen kelloa. Ja tässä ollaan. En tehnyt video viikonloppuna. Mä en tiedä miksi. Mut tänään mä teen. Ja mä lähdetään teidän kanssa Tampereelle, kuulkaas. Kyllä. Mä selitän myöhemmin miksi. Nyt olemme Tampereella. Me olemme tulleet, tai siis mä oon tullut käymään vaan. Täällä on lanit Kroopin Villellä. Siis mä tulin vaan käymään. Mulla on täällä läppäri vaan mukana. Mulla piti olla huomenna itse asiassa täällä, mutta mä en saanut autoa. Mun piti saada auto lainaan ja täällä ei nyt ihan tälleen hyvin, että mä sit pääsin tänne kyydillä. Kuvaaks mä vlogin? Haluatko tulla mainosta sun kanavaa? Muistakaa tykätä ja tilata. Käy vähän tilaa sieltä näkö nopeasti silleen. Mä voin ehkä linkkaa. Miten sä maksat, että mä linkkaan sut? Ei oikeesti. Mä linkkaan kaikki, jotka on mukana. Mä häiritsen vähän. Okei, eli täällä on Ville, täällä on Mattes, täällä on Iiro ja sit on Migzy ja sit tulee vielä Toomi, eli Dometsi. Tuttuja naamoja varmasti monille. Mut tosiaan tää oli vaan tämmönen ihan todella extempore. Mä eilen illalla päätin, että no mä lähden. Matte jo kyseli mua aikaisemmin, mut sit mä en ollut tulossa, mut nyt mä sit tulin. Ja mä nyt on tää moderoimassa, tyypit varmaan striimailee ja pelailee. Mä en tiedä, mitä tää mun mägi pyörittää. Mä en tiedä, että ainoa syy, kun kutsuttiin tänne, että me saadaan enemmän katsojista. Niin, katsotaan pelaileeks me tällä mitään. Mut tosiaan mulla on huomenna täällä Tampereen meno, mun pitää mennä tuohon keskustaan. Mut ei siitä sen kummempaa. Ja mä lähden varmaan homeillalla himaan, tai sitten mä tuun vielä tänne, sitten mä lähden keskiviikkoon kyydilveeksi. Se on vähän auki vielä, mutta tosiaan ei sen kummempaa. Nuo on pikkuhiljaa tipotiessä, mutta vähän on vielä äänitukos. Ja aamulla kun herää, niin parasta on yskiä puoli tuntia pönttöä, semmoista ruskeeta räkäklimppiä. Not cool. Vai mitä, miksi? Joo, mulla on tuttu tuolle flunssasta skuukäällikö. Niin, eikö se ole kärsittävää, kun se limaan, se irtoo millään. Mut siis joo, olo hyvä muuten. Väsyttää kyllä, kun piti herätä tänään niin aikaisin, jo 10:ltä, mutta ei vaan, mä en saanut eilen unta millään. Se kun on nenä ihan tukossa ja ei saa nukutuksi, niin se on ärsyttävää. Vittu ajo. Säätö. Aha. Mitä se? Ai web-kamera vetää tää täällä. Joo. Onks tää vähän liian hevi? Nähä pieni joku moottori, vittu vedet takaisin. Näytät sä näin eeppiset ladisetit? Sä et kiertänyt. En oo vielä kiertänyt, kai me nyt esitellään. Tota, joo. Irolki on tää läppäri. Läppäri riittää. Täällä on nämä pojat, jotka on saanut kaiken, kun on pyytänyt vanhemmiltaan. Hei, mä ei. Älä selitä. Joo. Oh my god, mitä tästä tulee? Ei mitä mitään. Tästä ei, tulee? Ei yhtään mitään. Ei tästä tule yhtään mitään. Tässä menee tää 2 päivää, kun me säädetään nää koneet. Jep. Tässä on jatkoa. Ois paha. No mikä, onks tää joku vanha tulos, jostain sun print screen? Ei, kun tää on tästä. Okei, okay. Mulla tuli paljon hiljempaa äsken. Paljon sulla oli? Joku download oli joku 3 megaa. Siellä oli kyllä Steamin lataukset päällä. Joo. Mutta tää varmaan haisi aika äkkiä hielet tää kämpää. Se on niinku 5 tuntia ja lani hiki ja kaikki haise. Nyt on ollut viime aikoina ihan helkkaristi laneja, missä mäkin olen käynyt. Mutta ehkä nää tästä rauhoittuu sitten. Nää vois olla viimeiset pitkään aikaista. Kesällä seuraava kerran ehkä summerit. Tässä on yksi slotti. Dometsi tulee tähän. Ja mä en tiedä kuvailiks mä täältä sen kummemmin videon. Mä laitan tän nyt kasaan. Ja laitan suoraan teille. Muhun piti eilen jo tehdä, mutta mä en ehtinyt missään vaiheessa tehdä videota. Ja muuten hei, kattokaa tätä. Kunnon rokkat kopio. Dealextreme.com ilmainen hiiri. Mä otin tästä testissä tänään tämmönen 3 euron muovilledihärpäke, joka tulee ilmaiseksi. Se täytyy olla hyvä. Jes, nähdään huomenna. Moi.